Mä heräsin just. Kello on 28 päivällä illalla. Ja mä oon vähän turvoksissa. Ja hei, mä haluaisin kiittää YouTubesta tällä videolla on jo 23 viewsia enemmän kuin mitä mä ajattelin. Tai koska mä katsoin itse sen 2 kertaa siellä, niin sit siinä oli 25. Anywho. Kun mun mielestä niinku enemmän on parempi, niin sen takia mä tein heti tälle päivälle jo toisen vlogin. Ja siis ihan eka mä haluaisin nyt sanoa, että jos musta ei kuulu joka päivä, niin älkää suuttu. Mut mä lupaan, että musta kuuluu ainakin niin silleen tosi paljon. Ja mä rakastan nukkumista. Mut hei. Sanokaa please, että mistä mä puhun seuraavalla kerralla. Koska kattokaa mua. Ei tämmöistä jaksaa ihan hirveästi varmaan katsoa ketään. Paitsi ehkä meitsi iskä ja äiti. Koska ne kannustaa mua. Yeah! Heippa!